Nyt se on valmis. Helsingin seudun liikenteen uusi strategia. Strategiat tapaavat kuulostaa monimutkaisilta, mutta se riippuu perspektiivistä. Kohta näet. Olemme nimittäin matkalla tulevaisuuden kaupungissa vuodessa 2030. Visionamme on luoda kestävällä liikkumisella sujuva arki ja maailman toimivin kaupunkiseutu. HSL tarjoaa houkuttelevan ja tehokkaan joukkoliikenteen sekä kehittää yhteistyössä toimivaa liikkumisen kokonaisuutta. Tavoitteitamme ovat erinomainen asiakaskokemus, joka tuo hymyn huulille joka päivä. Tehokas joukkoliikenteen runkoverkko, joka kuljettaa isompiakin ihmismääriä nopeasti paikasta toiseen. Ennakointi ja jatkuva uudistuminen, joka pitää meidät aina ajan hermolla. Aktiivinen yhteistyö koko seudulla, paitsi liikenteessä, myös maankäytössä ja asumisessa. Unohtamatta tietenkään kestävää, vastuullista taloudenpitoa. Vaikka näimme jo, miltä tulevaisuuden kaupungissa näyttää, on siinä matkaa vielä jäljellä. Me HSL:llä teemme töitä joka päivä sen eteen, että pääsemme perille. Lähde mukaan luomaan maailman toimivinta kaupunkiseutua, sillä tunnetusti parhaat matkat tehdään yhdessä. HSL. Parhaat matkat tehdään yhdessä.